Sinä. Kiitoksia, kun tulit käymään. Kurkataan Markkyksen sääkartoille. Joo. Tässä kun kesäkelit on ollut, mitä ne on ollut, niin tässä olisi tämmöinen mietelause päivälle. Tämmönenkin ilmaku ei minkäänlaista. No se on justiinsa näin. Se on justiinsa näin. Kesälähti ry:n perustajat jo ensimmäinen kierros tehtiin. Sitten kohta on teidän vuoro ja sitten tässä on siis semmoinen idea, että liikutaan yhtä monta tuntia kuin Kesälahden kunnan perustamisesta vuosia. Siinä meni 4 Pro-Kesälahden perustajajäsentä ja aloitettiin tämän vuoden Kesälahti City Marathon tänä aamuna kello 6. Aalo muste, pa mulle koodi, taodi laadulle, tavoitteelle taittees niin entistä. Tässä suunnitellaan uudet ja vanhat yhteen liittää, kunta ei voi kuin kiittää. Siis kaikki tänne vuohan tulkee, suot toisensa sylliin vaik sulkee. Puun tiellä jyllee City Marathon on vilske aivan mahoton ihan koko viikon. Ja kun sitten kierretty lenkki on olovallan uusi vetryt verraton. Näinpä tuopi tämä kaikille nyt oikein hyvän mielen, kirvoittaa laulun kankinkin kielen. Tämä Kesälahti Marathon niin edustaa suomalaisen kansan yhteisöllisyyttä. Me sanottiin vaan, että me ollaan Suomi-Popin kesäreportteja, me oltiin yhtä tervetulleita kuin kuka tahansa Marjatta O, joka pyöräilee kotouta kirkolle viemään viestiä. Ja sitten on täynnä tommosia huumoripaita tyylisiä sitaatteja pienissä kylteissä. Ja mikä sen suomalaisempaa kuin vanhat kansan vitsit. Et kyllä vaan Suomesta löytyy niin hienoja pieniä paikkoja, mitä me ei ole koskaan ennen nähty. Mun mielestä tämä edustaa sitä yhteisöä, joka pitää niitä pikkukuntia vielä pystyssä ja täällä ollaan takaisin.